kun siellä ei jahtaa homo. No niin, takanin toinen. Trales siis. Takanin, eikö sulla tota YouTube-channeli ollut Trales? Speedy94. Okei. Okay, mä pistän sen siihen descriptioniin kanssa. Yks kysymys. No. Onks täs AD? Aim down shot. Ei. Okei. Okay. Chargeri. Witsi tulee. Reloading. Okay. Oh shit. Hei hei hei. Yes. Onks se digi hyvä? Mun pingin taas on super. Ai no, vaan tässä pitäis olla se tähtäin. Tässä ei oo sitä. No! Eikä tää huomannu se, että me ollaan vierekkään siellä joku paikka. Mitäs Teemu tekee? Tammi, tiedätkö mikä on käynyt? Sitä onko joku menee nukkumaan, me ollaan tää pappe. Hei, mitä Teemu tekee? That sounds good! Rei. Aaaa! Jere, teet jotain videoa vai? Joo, kuvaan koko ajan tätä näin, kun vedetään läpi. Okei. Joo, eli se minun YouTube-kanava, joku Speedy menetään vastaan. Okei, okay, mä etin sen sieltä mun kaveristosta. Siellä on vaan MV2 kun lukee, niin se kun kuvattiin silloin. Mä nostan... Ai niin se on se! Joo. Jätkä. No. Tässä loppukin vähän nopeammin kuin Left 4 Dead 1, siis nuo pääaseenpanokset. Nyt loppu jo. Mitä et saa jostain lisää? Ja meillä on enää Destiny tyyliä. Otin tuot chargerit pois. Kohta pitää juosta ja kova. Ei mulla muuta. Muuten hiilaan. Selkä. Putteri. Yks kuti kuollu. Kiitos. Mennään se teepä. Mä hiilaan, oota. Suetta. Joku toinen pistoli saattais olla parempi, jos on enemmän panoksia vaan. Destsu. No kyllä tää on missä aika teho. Joo, se poraa vielä tyyppien läpi. Pakanen kyllä siihen kyseellä porulla. Täällä on panoksia ja katana. Panoksia. Katana. Minkä tilanne katana tulee? Se Dessun. Tuoiko se pistoli? Joo. Se on niinku sekunderi. Mene on ihan paa yhdessä. Ei voi mennä eilen. Ei tää hakkaa joku. Oh fuck! Metrin päästä jumpilta pää ihan tuusan palaseksi. Tänne. Juu. Toivos varjele, mikä Kaan siellä se on? Varjele, vieressä niin se on. Ai, tulla lauta. Hunter fail. Hei, rauta, mikä tuo on? Tää, hei, älkää mikä ovista. Niin, sorkkaa. Bon Freemanin ase. Hei, tol tuo tankki, kun me mennään. En oo varma kyllä. Alright. Zero checkers! Mikä suunta? Oikee, tuolla myös jostain. Melee käteen ja juoksemaan. Tää kannattaa dessyä. Mutta nyt se saa. En. Oh shit! Oh mä sanoin! Kiitos tankki. Mä juoksemme. Yeah. Yeah, boy! Äkkiä eteenpäin, jatketa äkkiä eteenpäin! Mä oon täällä tankin kanssa! Kuka jäi jälkeen? Miko! Hyvä kun aina kun takka... Kuka jäi? Miko! Kuka sieltä tulee? Dr. Flopper! Taivas varjelen, mitä soivan taustalla. Taivas varjelen, mitä sieltä tulee? Sieltä tulee tankki! Juokkaa!
Non stop shooting, takanen! Mennätkää! Juoksko, juokse, juokse, juokse! Kaveri! Joska, joska! Hinti, saatana! Ei vittu! Tietä! Meidän sallus kaatot taakse! Missä se tankki on? En tiedä, ylös, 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 vittu! Hunteri, hunteri, hunteri. Hunteri, jossain. Äkkiä safe roomi. Eikö se oo toiseen suuntaan? Toinen puoli! Sieltä tulee tankki, tankki tulee! Juoskaa! Run for your lives, bitches! Se tulee seitäkin! Miko! Katso! Hyvä! Miko! Yeah! Yeah! Of the world! Yeah! Tää on kyllä hauskaa. Nyt tulee vika chapteri. Niin, no kohta just alkaa masina ja masina soittaa. Mitä hän vetää nyt tätäs? Kohta ei kuulu enää poikasaunaa, kohta kuuluu blikki kitarra soittaa. Pitäisköhän meidän jättää tää tähän vai? Vika chapteri. Tää on täällä, pitää kerätä kanisteri. No onks tää kuin nopee? Tää on se, jossa pitää tankata se auto, vai kuinka? Siis tossa on 5 minuuttia, kunnes meidän pitäis niinku periaatteessa näytöt sammuttaa. Ei täs kauaa. No pelataan. Koitetaan pelata. No hänne se nyt paha parista koneesta. Noni. Sit pojat, sit mennään, sit mennään. Mä hiilaan. Tuosta vaan läpi tää nyt. Ne pystyy juosta läpi. No siis kerätään ne kanisterit mahdollisimman nopeesti. Tekstyy missä ne on? Ne näkyy seinien läpi ne kanisterit. Kannattaako meidän kaikkien lähteä?